Remo täällä ja ollaan taas katsastamassa erästä kokoelmaa. Tää nyt ei tosin ole semmonen pelkkä eräs kokoelma, nimittäin Los Angeles Kings kuuluu mahtikokoelmien luokkaan. Siinä on niin paljon yli 85, peräti 7 kappaletta. Niin näin ollen tästä kokoelmasta, tämän yhden 35 kortin kokoelman suorittamisesta saa järkyttävät 12 kultapakettia. Se on jopa enemmän kuin jollain Pittsburghin sen takia, koska siellä on vaan niin paljon vähemmän niitä 85 suhteessa näin ollen. Jotenka Los Angeles Kings, tämä hirmukokoelma tuli Puntilalta, mutta se sisältää ennen kaikkea hulluja äijiä. Tässä on heti pari 89 sentteriä, niin olikin. Ja hinta on just niinku pitäs, että kyllähän se Carteri on vaan aikas paljon parempi siis tota Kopitarin suhteessa, kun noita statsiakin nyt ihan vähän tässä kattoo, mutta siis Kopitar 65, Carter 90, pikkanen ero siinä näitten äijien kesken. Sitten jatketaan tämmöset vähän nimettömät äijät siinä, vasemmassa laidassa löytyy Milan Lucic, on 5 tonnia rapiat, ei paha, kuitenkin 86. Toinen 86, no tää on vähän sama kuin vertais Kopitaria ja sitten Carteri, mutta näitten Lucicin ja tämän Marian Gaborikin välillä on kyllä vielä isompi ero siinä paremmuudessa kyllä. 25 tonnia, ja siis ihan ansaitusti tää Gaborik, kyllähän se nyt on pikkasen käyttökelpoisempi. Toffoli 85 ei maksa mitään, Browni ohittanut kyllä uransa lakipisteen kyllä joo. Slaikka, no vois sanoa samaa tästäkin, vaikka ikää on vähän vähemmän kuin tuolla Brownilla on vähän nuorempi, mutta ura nyt meni siinä kankkunan kaivoon, voi voi, 5 tonnia. Drew Doughty, yksi pelin kolmesta parhaasta peruskorttipakista. Ja hintaa löytyy 190 tonnia vielä tällä hetkellä. Joo, sehän siitä aika lailla kattaakin. Siis kokoelman yhteisinnasta Doughty kattaa sen just about 40%, vaikka se on 190 tonnia. Sitten on vielä Quickki, no tää on vähän boostet, mutta kuitenkin 80 tonnia Quickkikin myös. Vaikka maalivahti, niin kuitenkin hinta löytyy kokonaisuuden puitteissa. Kings on sitten semmonen, no onhan tää nyt Kingsi kuitenkin jo lähes 50 vuotta vanha seura, niin kyllä täältä paitoja löytyy. Kruunupaidat oikein sieltä, no niitä ne käytti 60-luvulta siihen 80-luvun alkuun about. Tai no mihinkään asti, en nyt ihan tarkkaan muista, mutta sitten, no puoliväliin, mutta sitten nää tämmöiset musta-valkoshopeiset, niin näähän oli sitä Gretzkin aikakautta, kun Gretzki pelasi siellä. 2007, vieras koti, toinen koti, stadionpaidat nyt ja sitten sitä edellinen. Sen lisäksi vaihtoehtopaita ja sitten peruspaita. Paljon paitoja. Eikö tässä saada haastaa, kun vaan Dallas on kai. Dallasilla on kai vaan enemmän. En tiedä, onko muilla. Torontolki oli kyllä aika paljon, muistaakseni. Okei, mutta siitä kokoelman kasaamispäivä näkyy oikealla yläkulmassa. Pelaajien hinnat siinä. Rareen korttien keskiarvo 85,8 on aivan eliittiä, koska tää on nyt ihan loppupään kokoelmia. Homma huipentuu. Kuten kliimaksissa. Tää on hyvä juttu, että täällä sarjallakin on semmonen kliimaksi, niin kuin matkamestaruuteen noustaan divareissa näin ollen. Niin tää on hyvin suhteutettavissa siihen ja se on kyllä kiva. Hintalatosuhde brutaali. No, kokoelma yhteisintä 470 tonnia, siitähän se nyt johtuu, vaikka tästä saa 12 kokoelman pakettia ja on siinä sijoitus ykkönen yhdessä siis Chicagon kanssa, näin ollen tietysti. Se siitä, ja nyt hypätään nopeasti sinne paketteihin, koska niiden avaamisessa kestää pikkunen hetkinen, jotenka äkkiäs vaan sinne kyllä. Sitä on niin paljon, siis 12, siis tää on ihan järkyttävä määrä. Ja sitten miettii, että tätä tulee sitten vastaan vielä kertaalleen jatkossa, kun Chicago avataan. Mutta siis Losista 12 pakettia. Ja nyt heti tähän kärkeen siis totta kai. Pitää muistaa mainita se, että tässä on yhteen sattuman mahdollisuus, kun aletaan availemaan näitä paketteja. Että muistatteko mistä kokoelmasta juuri nimenomaan viime vuonna mä hoitelin sen Buren sieltä? Niin se oli just tää Los Angelesin vastaava silloin. Silloin siitä sai, mä en muista, oliko se nyt just se 10 pakettia silloin viimeksi. Se oli just siinä jo just näitä samoja vähän loppupään kokoelmia myöskin, mutta ei ihan sieltä viimeisimmästä päästä kuitenkaan. Nyt siis lähdetään toistamaan historiaa, eiks näin? Ja sitä toistetaan Hampu Lindholmilla ja jollain Kingillä. Että kyllä mikään kunkku on mulla. Jaahas.
Okei. Noi sinne. Ja muut. Jatketaan eteenpäin. Tää nyt oli tämmöstä alkusoittoa vasta. Et kyllä ne kovat äijät on sitten tuloillaan sitten, kun sen aika koittaa. Mut vois se kyllä koittaa nyt vaikka niinku vähän aikaisemminkin, tai siis ees joskus. Matt Hanwick, Washingtonin vaihto. Oikeet näppäilet sieltä. Tätä menee kuitenkin ikuisuus, jos mä vaan en tee mitään muuta kuin filosofisoin tässä vaan. Larssoni 85. Jaahas. No, kuitenkin uusia pelaajia, jotenkin käsittämättömästi. Siis ei vaan millään. Kaksi siitä niin ja parempaa odotellessa. Tähän voisi kaivaa sen meemen, kyllä te tiedätte, mutta ei. Plotnikovolio. Eikö se ollut nähty, kuultu, todettu? Joku unrari siellä. Tonni, ei se paljon kyllä nyt lohduta. Ja taas Washingtonin vaihto. Kai noita nyt tunkee sinne, mikä jaksaa. Mut nää siis, no vielä siis ois 8 pakettia. Tää on niinku käytännössä, kun aloittais nyt vasta jonkun ihme Kolumbuksen kokoelma tässä. Ei siinä mitään. Paitsi että viuksella tulee, mutta se on pikamyynti. Oli jo. Voi, ei kai tuu pikamyyntipaketti. No, otetaan nyt noin tosta. Seuraavaan vaan. Tää on surullista, jos täältä ei mitään tuu. Ei vaan. Seuraava tulokas päivitetty. Matthew O'Connor. Sinne vaan. Mutta, ei siis näissä vaan. Mä nyt jaksan tässä toistaa itteeni vaan koko ajan, niin kuin sillä mä sanon, että mä toistan itteeni, mutta se kun se... Ei tässä mitään muuta kommentoita tuu päähän, kuin vaan se, että voi että näitä pakettien tasoa. Kukas siellä piilottelee? Silloin ihan joku 84 sitä, että sit katoinkin, että joku Brassardi ja kaikki on jo kokoelmassa. Kaikki on jo koko elmassa ja siitä pikamyyntipaketti. Ja enää viis. Kalinin ot. Joku bonus. Tähän bonus. Luottia. Hyvät aloitukset ainakin. Ja eteenpäin, eespäin, matka käy. Es jotain. Please. Ei. Vaan. Ei vaan yksinkertaisesti. Ei millään. Dmitri Jaskin. Ja sitten tää on oikeesti tsekki. Niinpä niin. No, silloin kaksoiskansalaisuus Venäjälle. Mä oon kyllä puoliksi kuutamolla. Siis 3 enää. Tää on mennyt nopeammin kuin noin muutamat edelliset kokoelmat näitten pakettien avaus, koska näistä ei vaan tuu mitään. Ei vaan, ei voi tulla. Ei voi, se on mahdoton yhtälö, että mulle tulisi jotain hyvää yli 88, mitä ei, tai siis edes semmoista yli 86, mitä mä voisin käyttää. Ei semmosia sieltä. Lisää, hehehe, kun ota siitä vaan bonuksia, joo. Ja enää. 2. Toisessa niissä on se bure, kyllä. Niin kuin viime vuonna. Eikö niin? Eikö niin? Et pääsis vähän löysäilee nyt näitten kokoelmavideoiden kanssa silleen. Ennen bure niin kuin ei ollut tullut mitään ja sitten kun tuli se bure, sitten ei ollut mitään paineita niiden jatkon kanssa yhtään, kun oli se yksi absoluuttisen huippuaja tullut sieltä. Mut nyt on sen aika. Taustamusiikkia, kiitos. Mitä jos sillä Hood Livellä olisi ollut niinku toi Lindberg, niin otetaan tosta, mä muistan ton pisteet. Ton pisteet on 420 noin, elikkä jos tolla olisi ollut kokonaisuus 88, elikkä 5945, joo, 88 kokonaisuus, niin sitten mä jopa olisin voinut pistää ton Lindbergin suoraan tiimiin.
7100. Viimeisin myynti. Kuitenkin mulle hyödytön hutlive. Voi voi. Että muutama tämmöstä huonoa hutliveä näistä paketeistahan on tullut. Se nyt on ihan normaalia. Niitä tulee silloin tällä, kun on niin huonoja, niin niitä nyt kuitenkin saa aika helposti sieltä. Että kuulette mun äänen alasta, että nyt on kyllä aika melankolinen meininki taas vaihteeksi käsillä tälleen. Tai sitten semmonen surkuhupaisan tyylistynyt tai sitten ihan vaan semmonen, jota kuvastaa sitä, että on vähän kyllästynyt nyt näiden pakettien tämän hetkiseen tasoon. Ja voisi täältä jotain lopeta se valittaminen. Viimeinen paketti. Kato, Abbottikin tuli taas toista kertaa ikinä näistä paketeista suunnille. 500. Coinsia. Washingtonin Winter, eikö mikään joku paita. Ja Brandon Sutter. Siitä kokoelmaan. Ja näin. Sanotaan jälleen kerran, että heippa kiitti, moi. Tää oli losi. Sitten tuli mitä tuli. Tuliko edes 85? 12 paketti. No joo, ei siinä nyt sitten. Parempaa onnea ensi kerralla. Ja näin. Moi moi. Hei hei. Hei hei.